Hei kaikki, miettikääpä tällaista. Mitä ihmiset tiedä perinnön painosta? Täällä Pohjolan karussa maisemassa, missä kylmyys puree syvemmälle kuin suru, eli poika nimeltä Tommi. Hän yritti paeta sitä, mikä tuntui vääjäämättömältä. Hänen esi-isänsä epätoivon kourissa heiluttelivat kirveitä ja nyrkkejä. En ikinä osta kirvestä, hän vannoi, ja en ikinä juo. Mutta kun työ oli kortilla ja toivo vieläkin kortilla, kohtalon julma käsi kaatoi hänelle ryyppyä. Turmiolan Tommi kirouskannoillaan nousi taas jaloilleen. Epätoivo ajoi hänet alkoon, pakkanen vei sadon ja hiljaisuus laskeutui lumen peittämälle maalle. Mullan alta kylmät silmät katsoivat, kun kirves nousi. Isät ylpeinä pojistaan näkivät historian toistavan itseään. Työttömyys, viina, kirves ja suku. Hankia, poliisit ja viimeinen kohtalokas virhe. Tämä tuhansien surulaulujen maa, missä järvet tulvivat kyynelistä. Sisukas kansa hukkumassa itsesääliin, laulaen hukatuista elämän korteista ja taivaan porteista, jotka ovat heille ikuisesti suljetut. Einari, epätoivon kertomuksia.